Huomenta. Tähän Hutero-torni mä ainakin tulla alas tästä. Mä olen tänään täällä Kontolan rahkalla. Täällä on tämmönen iso suoalue, suojeltu ojittamaton suo, jossa ei ole mitään retkelle rakenteita, mutta joka on yksi Lounais-Suomen suurimpia. Tulin tänne vähän kattelemaan ja fiilistelemään. Tuossa on vieressä tommonen kallio, mä menen sinne katteleen. Sieltä on varmaan joka tapauksessa paremmat näkymät kuin tästä Huteralta lintulavalta. Tää on hilloja. Alkaa olla kypsiä jo osa. Hieno kallio, mutta ei täältä tämmösen suolen nyt näy. Sen verran puita edessä. Kartalla näytti siltä, että tää on aika jyrkkä kallio, että täältä varmaan näkyy. No ei se mitään, pidetään pieni tauko ja mennään sitten tonne suolaitaan katsomaan, mitä isolta se näyttää. Niin, nyt rupeaa avautumaan. Hienolta näyttää. Tää on valtavan kokonen. En ole näin isolla suolla varmaan koskaan ollut. Katsotaan kuinka pitkältä ne pääsee sille suhteellisen kuivana. Niin tää ei varmaan niinku kameraa välity ihan täysin, miten suuri tää on tää auke. Tämmöisessä on ihan oma fiiliksensä. Mä menen tästä, missä on näitä puita, niin vähän pidemmälle tonne. Katsotaan, jos löytyisi joku sen verran kuiva paikka, että voi istuttaa kahvia. Niin täällä olisi kiva olla vaikka vähän pidempäänkin ihan rauhassa. Ei tarvi pitkälle tulla, niin tulee heti semmoinen olo, että ollaan keskellä suota. Tulee semmoinen olo, että mennään vielä pikkasen eteenpäin. Täällä on tämmöisiä harjanteita, että tää ei ole ihan niin vaikea kulkusta kuin kartasta voisi päätellä. Kerrankin niin päin. Mun tekee mieli jatkaa aina vähän pidemmälle. Nyt on tietysti aika kuiva vuodenaika. Oho, nyt tuli märkä kohta. Mutta kuinka pitkällä pääsee sille, että ei sukat kastu. Niin tietysti suomaa vasta sitten, kun vahinkoja tapahtunut. Täällä on ihana rauha. Suhteellisen tyyni ilma vielä. Siinä maahan, missä painitaan. Nyt kastu jo. Housutkin vähän. Ei siellä tarvi kuin yksi askel. Vähän kosteempaa. Mä katsoin, että tosta pääsee kahdella harppauksella seuraavalle mättälle. Yksi harppaus meni hyvin, mutta toinen upposi sen verran. Kompastui. Nyt mä en ota riskiä. Mä en mene tuonne pidemmälle, ettei jää jumiin sinne vaan. Tulin takas tähän vähän isommalle kuivalle kohdalle ja pidän tässä kahvitauolle. Mikäs täällä on ollessa? Paarmoja täällä vähän on. Se on tämmönen lämpimän päivän kiusa. Mutta ei nyt häiriöksi asti. Kiva tunnelma.
Päähine on hyvä olla tämmöisellä avoimella ilmalla, että ei tule päänsärkyä eikä liikaa rusketusta, auringonpistosta tai muuta vaivaa. Tuolla olisi varmaan jostain toisesta suunnasta päässyt paremmin tuonne keskelle, mutta tänne on vähän vaikea keksiä, että mistä tulee autolla semmoiseen paikkaan, mistä on hyvä kävellä. Mä olin bongannut yhden metsäautotien. Ajattelin, että ajan siihen. No siinä oli joku paku laitettu tukkeeksi. Nehän on yksityisteitä, että joku voi nyt omalle tielleen laittaa paku, jos haluaa. Mut sit mä löysin toisen, mihin mä saan autonkin semmoiseen risteykseen niin, että siitä pääsee ohitte. Pilvetkin näyttää ihan erilaiselta, kun on tarpeeksi avaramaisema. Tulee vähän perspektiiviä. Ihan suhteellisen helppo kulkusta, vaikkei täällä mitään selkeitä polkuja mekkään. On täällä polkuja, mutta ne ei ole semmosia äskettäin taulottuja. Olikin mukava päiväretki. Tai vähän liikuntaa, kun ei ollut liian helppo kulkusta, mutta kuitenkin tuommoista käveltävää metsää ja suota. Oli mukava rauhoittua hetkeksi siellä suon laidalla. Olisi varmaan pidempääkin voinut olla. Tämä kuvaaminen vähän rauhoittaa, että osaa pikkasen pysähtyä kuitenkin ja ihmetellä luonnon kauneutta. Kiva, kun olit mukana tällä pikkuretkellä. Nähdään taas seuraavassa videossa.